Ja areenan puolella tosiaan seuraamme tätä toista kättelyä kokonaisuudessaan. Siinä kättelivät juuri Mari Kiviniemi ja Juha Louhivuori, entisiä pääministeriä. Oli Mari Kiviniemi. Ja tässä kättelyvuorossa on professori Alexander Stubb ja Susanne Ines Stubb ja niin ikään presidenttiehdokkaana. Ja Marita Huurinaisen suunnittelemassa puvussa Ines Stubb. Entinen pääministeri Juha Sipilä, Minna-Maria puolisonsa kanssa. Ja pääsihteeri Antti Rinne, pääministerinä vuonna 2019, Heta Ravolainen Rinne. Ja Sanna Marin kättelyvuorossa. Katri Niskasen suunnittelema keltainen puku yhdessä nauhan kanssa, Ukrainan värit. Sitten hallituksen vuoro kätellä tervehtiä tasavallan presidentti ja puolisoa pääministeri Petteri Orpo, Niina Kanniainen Orpo ja valtiovarainministeri Riikka Purra ja Mikko Välimaa. Opetusministeri Anna-Maja Henriksson, RKP:n puheenjohtaja ja Janne Henriksson. Ja tässä sosiaaliturvaministeri Sanni Grahn-Laasonen ja puoliso Arttu Laasonen. Tervetuloa myös uutisten katsojat mukaan tähän lähetykseen, jossa hallitus on juuri tervehtimässä presidenttiä. Siinä ympäristö- ja ilmastoministeri Kai Mykkänen yhdessä Anna Puolisoinen. Ja tässä puolustusministeri Antti Häkkänen ja Henna Pajulammi. Maa- ja metsätalousministeri Sari Essayah ja diakoniatyöntekijä Robert Knapp. Ja Mimmi Pekurin suunnittelemassa asussa Sari Essayah. Ja tässä kättelee ulkoministeri Elina Valtonen ja Jussi Heikelä. Oikeusministeri Leena Meri. Sekä ulkomaankauppa- ja kehitysministeri Ville Tavio, Erika Weltheim. Eurooppa- ja omistajaohjausministeri Anders Adlercreutz ja Ia Adlercreutz. Ja tässä tiede- ja kulttuuriministeri Sari Multala ja Perttu Vänttinen. Sisäministeri perussuomalaisten Mari Rantanen ja Marko Rantanen. Ja liikunta-, urheilu- ja nuorisoministeri Sandra Bergqvist RKP, Tuomas Isaksson. Ja tässä liikenne- ja viestintäministeri Lulu Ranne ja Jari Ranne. Katri Niskasen upea liila puku Lulu Ranteella. Sosiaali- ja terveysministeri perussuomalaisten Kaisa Juuso. Ja nyt vuorossa kunta- ja alueministeri Anna-Kaisa Ikonen ja puolisonsa Jaakko Ikonen. Elinkeinoministeri Ville Rydman tervehtii presidenttiä näin. Kolmas kausi hänellä eduskunnassa. Ja nyt vuorossa oikeuskansleri Tuomas Pöysti ja Ruxandra Balboa Pöysti. Komissaari Jutta Urpilainen, kansainvälistä kumppanuuksista vastaava EU-komissaari, nyt virkavapaalla komissaarin tehtävistä, siinä Juha Mustonen puolisonsa, SDP:n presidenttiehdokkaana. Jussi Halla-aho, eduskunnan puhemies, ja Hilla Halla-aho, hänkin presidenttiehdokkaana, perussuomalaisten ehdokkaana. Ja siinä näytti olevan ensimmäinen varapuhemies Paula Risikko, oli kättelyvuorossa. Ja tässä jo toisen varapuhemiehen Tarja Filatovin puoliso Pekko Oksanen. Ennen eduskunnan pääsihteeriä Maija-Leena Paavolaa. Eduskunnan oikeusasiamies Petri Jääskeläinen ja Eija Jääskeläinen.